moneen lähtöön ja meitä on monta. Me olemme joukkovoima. Aloitetaan lämmitellään pienellä huutoharjoituksella. Tänään vastustetaan leikkauspolitiikkaa. Eli harjoitellaan tällaista huutoa kuin ei leikata! Ja useita eri puhujia. Noin puolen maissa tämä mielenosoitus lähtee kierrokselle, mutta ennakkotiedoista poiketen me vain käydään kierroksella, me palataan tänne torille. Eli noin puoli kahden maissa me lähdetään työ- ja työttömyysblogin perässä kierrokselle. Mennään Mannerheimin tietä eduskuntatalolle, jonka edessä on 15 minuutin protestitauko. Yksinkertaisesti en voi sietää nykyhallitusta, sen takia olen tässä mukana. Mutta mä laulan, soitan muutaman kappaleen ja... Pieni lunti. Nyt tästä täytyy häiriä niinku Columbo. Okei. Ensimmäinen biisi kertoo ihmisistä, jotka tulee kaupunkiin vuolemaan kultaa paremman elinkeinon perässä. Tukka laskoksilla. Mies jättää maaseudun takki tuulessa. Hän polttaa sillat takana, on stadin menossa. Hän luulee kultakaivoksen sieltä löytyvään. Vaikka pienen kylän tietää köyhtyvään. Ollakin päässä rennosti. Tosta vaan puolueen rahaa, joka ajaa mokaa ja naisia mokaa.